Hyvää iltaa. Olemme Päätoimin olympiajoukkue. Harjoittelemme täällä pikkuveskolla joka päivä. Myös talvella, vaikka olisi 30 pakkasta. Tässä on tuomari, joka tarkastaa tämän Päätoimia. Harjoitusta. Vetää harjoituksia myös. Tämä on kova homma. Tuolta olemaan pääaspäin. Silleen. Sitten tässä on meidän joukkueksi. Seuraavia olympialaisiin mennään taas. Ollaan hyvin menestyviä. Silleen. Mä hyvin pitää olla yhtäaikainen tää suoritus. Muuten ei tule yhtään mitään. Tässä vielä haetaan vielä. Mutta nyt mä siellä saa nää liikkeet yhtäaikaa. Mutta kyllä se siitä. Olympiaasia on vielä aitaan. Arvioitella jo. Myös talvella sitten. On pitkä talvinen. Nyt ollaan keväällä hyvässä kunnossa. No niin. Näkemiin.